Sunnuntai tulilla. Syysloma. Ruoka on myöskin minulla tällaista helppoa. Ei nyt kauheasti aleta laittamaan, ainakaan tässä ensimmäisenä viikonloppuna nyt. Että. Niin kaupassa oli tarjouksessa tämmönen minulle uusi pizzasatsi kuin Kivikylän kotipalvaamon pizza. Niin tässä oli kanaa, salaami ja kunkkukinkku. Niin näitä nyt syön tässä. En ole vielä yhtään paistanut. Ja maistelen ne tossa viikon mittaan ja kerron sitten, että oliko täyttävä vai nälkää jäävä juttu. Niin nämä sai kympillä nyt kaupasta. Normaalisti näytti olevan noin 13 euroa. Paisto on jäänyt kyllä tossa. 200 astetta ja 8 minuuttia on uunissa. Tai pari minuuttia 800 wattin mikrossa.